niin, että niitä liian vielä heti Netan jälkeen. No, paha jos on. Niin ei mulla muuten väliä, mutta mäkin haluaisin sellainen, että siinä on vaikka yksi välissä, ettei tarvitse puhua sitä 2 kertaa peräkkäin. No mä käytän nyt sen juomassa, katsotaan. Joo. Tai joo, kyllä varmaan voi olla, että Tuohon oli kiva täti äskenkin. Se oli vähän kylmä. Häh? Jäädään mun. Ne oppii kauhean nopeasti. Minun on toi motoriikka vielä hallussa. Tästä tekis mieli karpaa. Saatko sä hakea? Tästä hakee. Laanenmäen kyllä. Ei se ole ketään. Mikä se ei? Sellit. Niin. Tai apsi. Käytiin jossain. Voipa se ei jaksa. Voiko mäkin jo kaikki haluaa? Onko tässä mahdollista mennä toisen? On tietysti. Mä luulen, että nää ei oo tehnyt kans, kun toi on nyt vähän hukas. Aiku. No ei oo sen. Niin, ehkä ei kannata täällä Liikuuta. Niin. Mä käyn keppiä ollenkaan. Mut sit taas se, että sit toi muu toi. Tai sen jälkeen niinku. Sivan sen takia, se seinän puolella se. Eli missä oli ennen siis vanhan Sivan? Niin, takana. Ja. Siinä ne. Ne on karannut ilman, ne on joutunut lähteä laajasta koulutusta pois.